Okay. Sori, tässä puhuu Rosames. Miksi sulla ei ole mikkiä nyt? Helvettiä vaan. Eva TPAs mulla. Se lähti vekeen heti. No en mä pystynyt. Mä katsoin, että Evan nimi on tosi ihan lähellä. Mitä helvettiä? Sitten mä menin sitä kohti, lähti heti spawnille. Mikä kana vittu sekin on? Sitten Paulina asiakkaana, plää plää plää. Tuolta telkkarista kuuluu jotain tosi mainoksia, jotka on hyvin ärsyttäviä. Tee sellainen asetus, että löytyy Timu helposti, koska... mä kävelin just Timun päältä, kun mä sanoin sitä, että tee sellainen asetus. Jee! Uusi saavutus Timolta. Arve tähän uudelle päivitykselle ei ole keksitty häkkejä vielä. Mä käyttäisin niitä. Tänne en mä ehkä kyllä täällä servus. Mä oon täällä moderaattori. Ketä vastaan? Okay. Ei kannattaisi katsoa aina, kun lähdet taisteluun. Kuvaat sä hengiäkin? Oikeesti tavoit se? Wow. Paskaservo. Hei, kun se sanoo, että paskaservo, niin se tuutti tavoit se. Ei kun siis toisinpäin. Suppi tarvii kyllä. Mulla on vasta se Sharpness 3 tässä. I don't care.